kahvi pikainen. Männeinen lounalle puolilta päivin, pizzaa tai kiinalaista kupuun kiskaisen. Mun on nälkä, enkö täyteen tule ikinä. Taas kello 2 on kahvin aika, sen kanssa kakkua jos joku töihin tuo. 5 kotona mä laitan ruokaa, niin vaatii vatsani, niin pyytää lapset nuo. Mun on nälkä, mun on nälkä, enkö täyteen tule ikinä. Ja vielä illalla jääkaappi aukee, voi leipä ainekset mä sieltä keräilen. On olo hontelo ja päässä piiraa, jos ilman iltapalaa jään mä